Pitäisi lopettaa myös. No niin, moikkas. Me oltiin tässä... Ai! Älä selostamaan. Tinen ja sitten toi Niko Kunna. Älä vähän. Me ollaan ES-junnet. Ja sitten tämä on kakkosversio, kun on noin... Skate kolmosesta. Niin, Skate kolmosesta. Niko! No niin, vedä kakkapyöksi! Oh yeah! Et onnistunut! Vähän makee hei. Meppä sinne ylös reidet oli. Milloin te menette hakkaa änniä? No kohta. Niko on vähän naispuolia. Mitä? On vähän naispuolia. Hei, mä oon vasta 12. Onks siellä väliin? Säkin oot vasta 7 ja sä... Mä oon 9. No sä oot 9 ja toi on 7. Ei se vitsi olla 8. Se on 8. No vitsi, me ollaan 16-vuotiaita. Ettekö ole? Älä huijaa. Me pelataan taas koteja, koska mä oon saanut se. Ilkuks. Ja tää on hyvä peli. Tappakaa toi. Ei tapata. Me ei tapita muita skeittareita. Mut tappatte Sitten pitää olla pieniä homoja ja muita. Eikö ei rapen? Eikö se reidin? Vähän mitä ne tekee. Häh? Katsojat haluu nähdä mitä ne tekee. No ei halua. Huapa. Mut ne voi ampua meitä pistoolilla. Lähtö umpeen. Häh? Meni nyt. Haluu nähdä miten ne tekee. No niin, nyt tää... Mitä naiset tekee? Ja no ei kannata yhtään haluta niitä. Ei kannata ottaa vaimoksi tässä pelissä. Hei, nyt Hei! Kattokaa tuota laituruutta. Kattokaa tuota taituruutta. Wow! Minä olen kyllä taitavempi. No hiljaa. Ei saanut vaan tehdä temppuja edellisessä jaksossa. Se ei ollut temppujakso. Oh yeah. Repikää tästä katsojat. Varsinkin te 16-vuotiaat tollut. Nyt me naisiin hakkaa maan. Nyt me naisiin hakkaa maan. Ole hiljaa. Onks tää peli varmasti 16 Hei, tuolla oli Niela. Hei, kun toi on homo. Tuossa on M. Nainen. Tuossa oli nainen. Homo. Lyö nyrkillä. Merkillä. Hei, sieltä sai jotain. Onks toi posti? Aha, moikka. Tuossa on nainen. Ei, toi on räppäri. Onks sulla naisia? Tossa. Eiku. Ai! Oh shit. Katso nainen. Noniin, siinä. Mene. Mene. Nyt suutua se. Suutua se peikule. Käytä nyrkkiä. Ja joku on vähän vihainen sulla. Näyttää. Se nauraa. Mikä toi oli? Mennä. No niin, anna mennä, anna mennä, anna mennä. Rampu! Mikä niillä tulla on? Muistakaa tämä 16-vuotiaat juntit. Mene haille. Voi leppä. Me haille ja hyppää. Okra. Tee se superhyppy. Teille! Otetaanko se hain yli? No niin. Otakaa säkkinen. Hei, nyt laita se GTG. Mutta GTAstakin voi tulla videoita. No niistä tulee. Mut ennen NHL tulee enemmän. Ei GTA ole. Ei väliä. Mä kaikista vie videoita. Siinä on google.ja. Siis löydät ne. Eesjunes.fi. Ei semmoista Ei ole. kun Eesjunes sitten. Ei semmoista. Jos löydät jostain Googlesta jostain ES-jonnes, niin katso sitä. Joku sellainen Google-paikka. Ei kun siis Eesjunnet. Tän jakson nimi on Eesjunnet 2. Ja edellisen oli vaan ES-jonne, koska se oli eka. No vaniksi naisiin ne on ykköstä. Se oli ES-jonnet. Seuraava jakso saattaa olla... Mitäs pelistä me ollaan? NHLstä. Praise. Meidän goal. Ei teleporttia. Teleporttaa sinne Eikö paikkaan. mä pitäisi mennä sinne yhteen? Haille. Niin, sinne menet. Teleporttaa sinne. Ei kun mä yritän tälle. Ottakaa oppia 16. Hei. Wow, mitä toi jäänä? Hokkaa. Anna mä hoidan tän. Noniin. Siitä. Nyt se. Pinchin. Kohta. Mitä kiippa se halpulli kohva.
Jos sä haluut lepää, Anteeksi, niin mutta Niko se on teidät yläkaupungissa. lupaan vetää. Se on sun Hei, yläkaupungissa. hei, kuunneltakaa mut. Mä ajaa ohi kohtaa. Heti skippat kotiin sohvaan. Jos sitä skippaa, niin Niko tulee ja turpaa vetää. La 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 la. Heittää. Tän kautta musta mennä. Ei löytyy. Mennään stoveen. Älä heinätä. Älä sitten kuuseta noita. No niin, missään hain. Hei, reilaa tästä alas. Ei kuulu niin. Osaat sä reilata. Anna mä reilata. Lolo. Eikö sä saa ison? Lolo. Saanko näyttää? Makeeta. Vedä top day. Itse saa. Jos se Silloin urheilujuomaa. ES on muuten tiesittekö te, että ES on jumalten juomaa? Ei joku, se on Red Bull. Ai. ES on jumalten juomaa. Tuolla on Meidän omamme. Mutta on meidän. Ja menepä näyttää se niin sun kuvas. Ja tuolla on... Mä näytän heti kun mä oon täällä vihellä. Siellä mä ajan Oi kohta. Katsokaa vaan paikkoja, ladies. Koska nyt saa se Kukaan nähdä ei meitä. ole vielä maailmassa onnistunut tässä. Eikö niin? En mä tiedä. Olemme katsoneet jopa YouTubesta. Olette katsoneet Ismon videoita? Ne on hyviä. Ismo on täysin Ismo on uusinen. läsky. Hän syö yhden näkkärin yhdessä päivässä. Mitä? Okei, moikka. Tässä oli tämä